Moikka vaan kaikille. Tänään me pelataan mun kaverikaa Robloxia ja Brookhavenin. Me niinku ryöstellään pankkeja ja kaikkia taloja ja tehdään jonkinlaista juttua. Mennään ekana ryöstää pankki, mennään täältä altaan kautta. Terve! Huomasitko, että mä sanoin tänään koulussa aika monta kertaa terve! Long. Mennään... Miten saa kauan sitä? Mikä? Nyt näin lähinäytössä. Mä liian lähinäytössä. Se tolla. Eikö se tolla? Ei mitään. Okei, nyt mennään. Mä nyt pakki varmaan kaukaa. Ei! Mä oon tässä uima-altaas ihan tässä paikassa. Mä menin jo tonne paikkaan. Mä menin jo tähän paikkaan. Tuu. Enää. Ei tuli päiski. Vai onko sun? Jännitti vaan. Mulla onko täällä? Mennään tänne. Nyt mennään nyt tänne pankkiin ryöstää. Okei, nyt ollaan pankilla. Otetaan täältä pommia, että voidaan räjäyttää. Mä sulla on muuta kaikki tavarat, mitä tarvii. Otas tohon pommi. Okei, toivottavasti. Pitäisikö mennä sitä yhtä juttua, kun meillä äsken kävi se, että poliisit tuli heti perään. Hei, mennään sinne salapaikkaan. Joo. Tuu. Toivottavasti tulisi semmonen perään. Niin se on niin hauskaa oikeesti. Aina, jos me jäähän siihen tielle tai jäähän spawniin. Tuolla. Mennään siihen tuolla. Nyt sen näköinen. Täällä on tulossa visu. Tuu tänne. Ei käy nopeasti. Tänne. Jos mä saa sydän. Tänne Vilkko. Vilkko. Joo, me ei tuu nopeasti. Tää pankki pihalle. Katsotaan tästä niinku. Nyt sä oot tulossa. Alussa toiset. Saanko tän jotenkin räjäytetty tän? Missä pommi? Tuu tänne pankkiin. Se on siinä aseitten alhaalla. Mennään nyt tänne. Tehdään vaikka nyt talo. Ja muuten, Vilkka, vai. Totta. Joku tyttö on tässä mun vieressä. Mitä se mun kuiti? Mitä tää teki? Mitä siellä? Oikeesti? Mitä? Se otti mut syliin! Kattoo! Se kantaa mua. Mitä vitsi? Ollaan tässä niin pitkä, kunnes se heittää mut ulos. Ei kun emme. Ota autoa, nyt sä tulet tässä perässä. Tää menee aika kuveesta, jos tää heittää. Tästä tuli joku tän vauva. Mitä? Okei, mä tuun nyt kyllä pois. Okei, hei. Seurata. Ota. Tuu tähän mun autoon. Minä otan viesti. Tästä on kyyti. Ei se nyt sillä saatako suomeksi sille? Se on kuitenkin joku amerikkalainen ja on silleen, että kuka jätkä toikin on? No vissiin saa. Ota, tuu. Mä otan auton tähän. Hei! Täytti! Läiski. No. Moro. Hei. Nopea, ota pois nopea. Tuolla. Oliko sun pakko? Mulla on täällä auto, niin tuu me ostetaan itselle talo. Tuu. Toivottavasti tää ei tuu sinne taloon. Ja kun otetaan tää meidän kämppikseksi. Okei. Otetaan tästä vaikka tää talo. Siellä on tulla kyytiin väiski. Tuu. Tätä kaikki tekisi. Tää ei lähde pois. Tuu. Eihän se. Mä en sulle muuta oikeudet. Hei. En mä jaksa enää toi ottaa, mutta taasko? Et jaksa, että se taas otti mut syliin. Oi nyt. Ei anna. Antaaks olla oikein? Anna mulle oikein. No älä liiku. Vähän vaikea antaa. No mitä hitsi? Ei mitään tarvitse. Tähän oikein. Otetaan tässä. Okei nyt! Laita roommates, nyt sulla on oikeudet.
Aivan se vissiin meidän autotallin ove. Ei herra. Mistä pääsee autotalliin tästä? Ei hemmetti, meillä on autotallin ovi auki. Okei, nyt se on kiinni. Hei, meillä otetaan. Hei. Lähe. Tuu tänne. En halua antaa sulle bännejä, tuu tänne. Ota mä annan sille muuten bännis. Eikö? Sinun aseen en mä ehkä annakaan. Joo, lähdetään vaan taloa. Voi vähän pelottaa. Ei oikeesti. Onko se mun skini hyvä, kun tuolla on alkkarit vai jalas? Nyt mä bännään se. Onko se meidän tontilla? Oh. Pystytkö bännää? Okei, nyt se lähtee. Nyt mä bännäsin. Hei, Tuu. Toi auksi. Mitä täällä? Tuu katso, täällä on lasten leikkitarha. Ei oo. On. Oikeesti. Tuu katso, täällä on tämmönen salari. Tuu tänne. Onks tää niinku Harry Potter joku paikka? Mene siitä. Mitä vittu? Tosta päässä ovesta siis. Mitä? Tuu pöydälle. Mennään muuten ryöstä taloja. Joo, mennään. Paina sitä taloa, mikä siellä on. Eikö? Ei. Aukee. Hei, paina tuolta homeekäämässä. Niin etsitään täältä yksi talo. Älä mene mihinkään, vaan etin näitä vaan. Täällä on yksi. Hei, tässä on tää. Mitä? Hei, käy mä pöllit tää. Tää on ihan sairaan hieno talo. Tänne. Minkälainen talo? Sä saat olla täällä. Ei ollut, se oli jo aikaisemmin. Se oli tää. Go. No. Tää on lukossa. Mitä? Eikö se oli yksi toinen? Mä en nyt murtautuu. Suave. Ei hemmetti, tää on hieno tää talo. Miten sä pääsit sinne? Mä tiedän. Suave. Okei, nyt mun pitäis päästä tänne. Tai viisaan takaa mun mennään, jee. Siis aina kaikki uima-autossa. Miten pääsee pois? Tuolta. Kun mä tuun sinne meidän talolle. Tässä on toinen talo. Tuu sisälle. Tää otti tän talon haltuun. Niin mä tänne sisään. Tosta. Ota, mihin me sännyn sisään. Mitä? Mihin me tänne talon sännyn sisään. Et sä pääse siitä. Eiku, kato. Ei mut bännätty sieltä talosta. Eiku ei bännätty. Mä menen täältä takapihalta salaa. Tuu tänne takapihalle salaa. Hei! Täällä on uima-allas. Ota sänky, jos et laita se siihen. Ota se siihen ovenkin niinku keskelle. Ei tosta pääse. Ei niin, mietin vielä sulla. Hei, me tänne. Tuu tänne. Missä mä oon. Mutta voit sä antaa... Ei, tosta pitäis päästä. Ei. Ei sit pääs. Kato, kun sä... Mitä? No. Jäi tonne ilmaan. Nyt ehkä pääsis. Kato. Mä testaan. Ei joku, täällä on joku. Hei, anna mulle toi sänky. Ota tavara sieltä paikasta. Mitä? Ota he tavara paikasta sieltä. Okay. Täällä on auto tai joku paikka. Tää on hieno. Täällä on mennä sisään oikeesti. Anna tonne. Okei, ei nyt ei pääse vielä. Nyt te pääsee. Nyt siellä on. Siellä saat laittaa se sänny sillä. Okei, nyt mennään. Mennään huolesta. Hei, mä näen pankin jo. Mä näen jo pankin. Se on väärä puoli. Mä näen jo pankin tänne. Siellä on pankki. Voinko mä räjäyttää? Mä ottaa rahat. Mä otan sulla... Kiitos. Hei, jes. Tuu. Tämmönen bännäkko. Niin antaa. Takaovesta. Ei aukea, se pitää laittaa käänty siihen. Mä pitää laittaa uusi sänky.
Kokeiltaas pistää päästä. Ei jumala. Mä otin se sängys pohis. Okei, mä laitan muun sängyn. Noi. Äkkiä. Se on tämmönen bänni. Älä se sängy. Onks? Ei päässy. Mitäs? Voinks me laittaa? Mut bännättiin. Eiku, ei bännätty. Mä pääsen pois tästä. Väiski, me on piilossa tässä. Jos se tulee antaa bännei. Pitää vitsi. Kato, jos tässä hyppää, se jää tähän. Väiski. Tai ihan vitsi hyvä piilo. Jos se tulee antaa bännei, me jää tähän. Ei se tosta ole. Okei, nyt mä pääsen pois täältä. Tää etuove. Etuovesta saattaa päästä. Kato tää. Pois. Ei päässyt. Minä pääs. Sinun sängy. Ei hemmet, mä otin se sängyn pois. Minulla on rahat. Mennäänkö susta uusi talo? Ei, otetaan tosta hetki. Mä pääsin tosta ilman tota sänkyä just. Hyvä. 3 minuutin päästä voi ostaa uusta. Niin me Eiku. ostetaan. Jotu! Mä sain uusi talo. Mä sain uusi talo. Tulla sisällä, mä haluaisin... Ei, tankilla tulee! Koitetaan ohjaa. Mennään ostaa uusi talo. Eikö? Mä sinne, tonne. Sieltä. Niin, kato. Tuossa pitäis löytyä yksi. Mennään tähän. Ostetaan. Mennään tähän. No, mä en pääse. Ja saat, kun mä oon täällä. Mä en pääse vieläkään. Niin se pääs. No, mä sitten... Eiku. Nyt mä pääsen. Tossa. Siellä näet minut tästä. Okei, mä ostan tää. Paljon maksaa. Ei mitään. Meillä on rahat. Ota. Ei vitsi. Okei, mikä otetaan? Mennään oikein. Ota tän toisen. Ota toisen talon. Saa vasta 2 minuutin päästä uusi talo. Mennään oikealta. No ei mulla oo vielä yhtään edes taloa. Okei, nyt toi varattu, että kukaan muu ei mun mielestä voi mennä tuohon. Vaikka meillä ei edes oo siinä mitään taloa. Ota, nyt hoppaa rahat. Tai ota ne pois. Käydään uudestaan pankkiin. Kava kattoo, et onko siellä enää. On sillä tullut uudet rahat. No otetaan skeittilauden ja menen sillä. Mennään sitä salareittiä. Taas. Se on hyvä. Toi seuraa miuta. Mitä? Oikeesti? Ei jaksa. Ei enää. Hyvä. Tuttu. Mennään ihan lähelle. Tänne. Mennään. Okei, mä pääsin jo. Mä menen nyt pankkiin. Mä just kävele sinne pankkille. Jos pakko mennä vielä. No. Musta ihan just pääsee. Oota. Siihen laitat pommin tohon just. No niin laitoinkin. Räjäytetään. Ajattelin se saa uudemmat. Onks Ota se? messa. Se oikealla puolella. Sä Mä et... Eikö oo? Mä menen oikeasta pankista ulos. Mä menen nyt vaan tänne pankkiin. Okei. Sä tarvit kortin siellä. Ei silloin väliä. Et pääse. Ei jumala. Onko tää muuta kuvauksia? Heippa!